olen Ava Amini. Ja minä olen Alexander Amini. Ja tämä on Introduction to Deep. Oppimista Mitzviessä. Asia minä. Sanoisi on. Kun kasvat aikuiseksi, sinulle yleensä kerrotaan. Että maailma on sellainen kuin se on ja sinun. Elämäsi on vain elää elämääsi. Maailman sisällä yritä olla hyökkäämässä. Seinät liikaa. Yritä elää mukavaa perhe-elämää. Pidä hauskaa, säästä vähän rahaa. 1. Mutta elämä se on hyvin rajallista elämää. Elämä voi olla paljon laajempaa, kun löytää yksi yksinkertainen tosiasia, ja se on kaikkea ympärilläsi, mitä kutsut elämäksi. Sen tekivät ihmiset, jotka eivät olleet viisaampi kuin sinä. Okei, mielestäni tekoäly tulee olemaan tulevaisuuden talous. Ja te olette osa sitä. Teetkö sinä, kuinka lujasin sen sisään? Nopea. Se oli, ja jälleen kerran, tämä ei onnistu täysin. Tapahtua. Aion mennä ei koskaan tapahtunut. Sen, ja opiskelijat, laita alas ajatuksesi. Selvä, kuka sen Mielenkiintoista. Joten jos olet näissä juhlissa juuri nyt. Sinun täytyy tehdä historiaa, okei. Selvittääksesi mitä tehdä tälle tekoälylle. Anteeksi, Sinä. en tarkoittanut. Ja se voi olla, että jotkut teistä tapaavat toisiaan. Katso, kuuntele opettajasi, he opettavat teitä. Mutta puhukaa toisillenne. Miten sitä sovelletaan, puhukaa toisillenne. Ideoiden testaamiseen.